päässäni on myrsky. Sen takia en välillä nuku. Sänky on samaan aikaan pelottava paikka, mutta myös turvasatama, sillä sinne ei näe kukaan muu. Jostain pitäisi vaan löytää usko siihen, että vielä tulee poutaisempia päiviä. Aamuisin laitan vaaleanpunaista huulipunaa ja vihreän paidan, että muistaisin värien olevan olemassa. Osallistu mielinauhakeräykseen ja rakenna kanssamme mielenterveyden turvaverkkoa. Mielinauhaa kantamalla näytät, että välität. Yhdessä forever.